Olen miettinyt toisenkin tuokion. Minä aikana ihminen kaunein on. Valokummulla suojatun kotimäen, hänen lapsena leikkivänensin näen, sinitaivaan puhtaus silmissään, sulot kutrit kullasta ympäripäin. Elon nuoren siinä on aamunkoi, jota päivä kaukainen purppuroi. Hän on ystävä tähtien, enkelten, hän on kevään kaunehin kukkanen. Hän on toivon nouseva vihryt saari. Hän on auringon hohde ja sateen kaari. Hänt aina mä katselen ihailuin. Väliin kyynele silmin, mutta naurussa suin. Hän kaunis on. Minen tietää vois, minä hetkenä ihminen kauniimpi on. Minä nuorukaisena sitten saan hänen nähdä rientävän maailmaan. On toiveita täysi ja uljas hän. Hän uhkuvi voimia elämän. Viel otsalla kirkkaus aamuinen. Kuin sankari käypi riemuiten. On poskilla verevä rusko. Poven täyttää luottamus usko. Hän seppelöidyllä purrellaan. Elon virtaa valmison laskemaan. Meren aavan hän etsivi selkää ei kare ja myrskyjä pelkää. Sen tehdämmi toisilta kesken jää, sen voittaamin vuoksi muut maatuu. Sen tahtovi hän, se on määränpää, hän sen saavuttaa tai kaatuu. Kun silmänsä näen mä säihkyvän, kun uhrauksiin on valmis hän, hän kaunis on. Minen tietää voista. Minä hetkenä ihminen kaunimpi olisi. Hänet kesässä kypsässä nähdä saan. Hän on elämän vakavuus kasvoillaan. Hän taistelee ja hän tekee työtä. Tuul enemmän vastahan käy kuin myötä. Hänen matkan varrella ainiaan on pakko hillitä purjeitaan. Sillä keskellä kuohuvan allokon hänen pieni purtensa vaaras on. Elo pettää niin monet toivehet, Monet kuihtuvat kesken kukkaset. Minne kylvää hän, siitä toinen niittää. Häntä tuskin kenkään muistaa ja kiittää. Joka riemu murehen myöskin tuo. Valohetket kaikki ne varjon luo. Hän on vavissut kohtalon ankaruutta, kun huolen jälkeen sai huolta uutta. Hän onnen iskuista maason maannut, mut kilvoituksesta vaan ei laannut. Kun toipui, riensi hän taistoon samaan, ja oppien itsensä unhottamaan, hän velvollisuutensa täyttäen niin siirtyi päivästä toiseen. Hiki virtaa otsalta, rinta lyö, mut jalouden leimankin antaa työ. Kun joskus hän pyyhkivi otsan hien ja huokaa hetkisen laidassa tien, hänen katseessansa ja piirteissään näen jälkiä kestetyn myrskysään. Näen suuren, ylevän ilmehen, joka uhmii oikkuja hetkien, jopa sortuessakin vielä on luja pantti voittoisan taistelon. Hän kaunis on. Minen tietää, vois, minä hetkenä ihminen kauniimpi vois. Hänet näin sitten vanhuuden syksyssä, pääharmaana, hartiat kyyryssä. Ovat kasvot ryppyiset, silmis on ilta-auringon. Tuossa ovan turvissa astuu hän. Ja hän näyttää alati miettivän tien kulkua kummuilta lapsuuden, sen loppuun hautojen ääreen. Hän matkan tappiot harhailut on kaikki tyynenä kuitannut. Kun elon vaihtelevaiset kuvat taas vuoroon hänelle ilmaantuvat, hän niitä katsoo ja hymyää. Niin. Unta vain oli kaikki tään. Hän lepää töistään ja odottaa vain tuonen airutta kutsuvaa. Ja niin hän taipuu sen vietäväksi, kuin muinoin leikistä kehton Ja armaat lapsuuden muistelmat ja nuoren unelmat uhkeat ja parhaat hedelmät miehuustyön hän koko. Luo niistä kukkaisvyön, jota kantain käypihän tähystäin unelmainsa uusihin maihin päin. Kun kilvoituksien raueten ja haudan vuotehen aueten, hän kunnia seppele ympäripään käy luottavaisena lepämään. Hän kaunis on. Minen tietää vois? minä hetkenä ihminen kauniimpi olisi.